Joessa lähettyvillä oikealla puolella ui satoja, ellei tuhansia ankkoja. Joku paimentaa niitä johonkin. Niitä tulee, en tiedä mistä. Jollain on ankkafarmi. Niitä tulee tien alta. Putkesta, jonkun pellolta. Niitä siirretään joko päivä johonkin. Kävellessäni kylätietä kuulen usein sian röhkinää tai kiljunaa, niiden ääniä. Lehmä silloin tällöin ammuu. Niitä on todella vähemmän. Kukkoja, kuten kuuluu, niitä on todella runsaasti. Tuolla vasemmalla puolella on koululapsia pihallaan. Ennen ne moikkasivat. Nykyään harvemmin ovat jo tottuneet mun läsnäolaani. Mulla oli häät. Oliko se viikko sitten vai kaksi? En muista. Kohta kaksi. Häitä varten tapettiin vähintäänkin kaksi sikaa. Ne tapettiin siellä takaa pihalla vastoin aiempaa sopimusta. Ja niitä oli kasvatettu multa salaa. Anoppi. Anopin päätös varmaan. Häiden jälkeen löytyi myöskin kanan sulkia, höyheniä. Tietysti tapettu syötäväksi nekin. Hello. Kuljen tässä koulun ohi. Ja siellä koululapset moikkaavat. Ennen sitä oli kylän kauppa, suosituin aamiaisravintola. Täällä ihmiset eivät syö usein aamiaista kotonaan, vaan käyvät jossain lähikaupassa, kuppilassa, joka on hyvin vaatimaton verrattuna Helsingin kahviloihin tai suurkaupunkien kahviloihin. Se on vaan pihalle laitettu muutama muovituoli ja sieltä sitten saa hyvin rajoitetun valikoiman suosituimpia paikallisia tuotteita. Itse en sellaisissa paikoissa käy oikeastaan juuri ollenkaan, vaikka siellä syöminen niissä syöminen saattaisi tulla jopa edullisemmaksi kuin kotona. Hello! Nuoret lapset, nuoremmat kuin teini-ikäiset, ovat hyvin vastaanottavaisia ja avoimia. Haluavat tervehtiä ulkomaalaista ja käyttää kaikkia osaamiaan englannin kielen sanoja. Usein niitä on alle 10, muutama fraasi, jonka merkitystäkään ei täysin ymmärretä. Niin, eläintuotanto, se on täällä näkyvissä. Sitä ei ole piilotettu teurastamon seinien sisälle jättimäisiin keskitettyihin lihatehtaisiin. Hei! Hello! Hello! Hello!
Tässä on pientä konfliktia koireen kanssa. Eläintuotannosta pitää puhua koirista puheen ollen. Koirat ovat täällä osa eläintuotantoa, epävirallista tosin nykyään, mutta niitäkin kyllä tosiaan tapetaan syötäväksi, ei syötäväksi nälkään, vaan useimmiten humalaisten juominkien miehisen uhon välineiksi. Näin olen kuullut. Kiinassa niitä syödään onnea tuottavana rituaalina. Onko koiran syöminen tuomittavampaa kuin sian syöminen? Onko oikein, että sikaa syövä ihminen joutuu näkemään sen, kun sika tapetaan, teurastetaan? Vai onko reilumpaa, että eläimet pistetään piiloon ennen tappamista? Että kaikki julmuus suoritetaan näkymättömissä? Se on eettinen kysymys. Avoimuus. Onko se väärin tässä tapauksessa? Onko väärin kertoa lapselle, mistä lihapullat tulevat? Mistä kinkku ja paisti tulevat? Mä olen sen aina tiennyt ja se on vaikuttanut muuhun hyvin voimakkaasti jo lapsena. Enkä varmasti ole ainoa lapsi, jolle näin on käynyt. Mua se kiusaa, koska mä en syö eläimiä, mä en syö sikaa, en syö kanaa, en syö kalaa, en juo maitoa, en syö kananmunia. Mua tietysti kiusaa olla ympäristössä, jossa kaikki tämä on epämiellyttävällä tavalla läsnä, hajuina, ääninä, silloin tällöin näkyinä. Joku voi puolustukseksi saanut kertoa luonnon julmuudesta, siitä miten luonnossa myöskin raadellaan ja saalistetaan. Mutta ei se nyt ihan puolustukseksi käy. Ihminen on sentään etääntynyt muusta luonnosta joissain asioissa valitettavankin paljon. Hello! Hello, hello! Mutta syömisen suhteen ihmisen lihansyönti ei ole luonnollista. Ihminen sulkee satoja tuhansia eläimiä tuotantolaitoksiin, jossa niistä käytetään vain parhaat palat ja muu heitetään hukkaan. Ihminen ei ole luonnostaan raadon syöjä. Ihmisen fyysiset ominaisuudet eivät ole riittävät, jotta ihminen pystyisi metsästämään itse päivittäin tarvitsemansa ravinnon. Tämmöistä täällä 15 yli 6 eteläisessä Vietnamissa, Timotropiikista, kun elämä on jo täydessä käynnissä. Vielä ei ole aurinko korkealla eikä liian kuuma, joten on hyvä elää nyt, kun on hieman viileämpää.
Tosin mullakin jo teepaita liimautuu ihoon kiinni ja on semmonen nihkeä olo. Siihen saa täällä asuessa tottua. Mähän olen asunut tropiikissa jo yli 10 vuotta. Tosin välillä poissa ollen, mutta en koskaan pidempiä aikoja suomalaisessa maisemissa, suomalaisessa ilmastossa. En ole lunta kovin paljon tänä aikana nähnyt. Enkä ole valitettavasti päässyt uimaan avannossa, joka on yksi asioista, jota täällä kaipaa. Muistelen eksoottisella kaiholla.